on Despacito. Fortnite. En maitama. Yks. Kaks. Kolme. Yks. Kaks. Kolme. On laitella perä. Suoli. Pussa. Pussi. Sen sinne. Ei. Sen jälkeen kun hän raiskaisi sen. Kalle. Mitäs sais olla? Rakkautta ja muna. Selvä, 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 selvä. Yksi, kaksi, kolme. Kari sentään antaa mulla olla rauhassa, mutta sinä mäkätät ja määräilet ihan kohta yhtä pahasti kuin äitis. Kohta täällä edellään kuule kuin kartanossa. Munaa. Tuksin. Munaa. Tuksin. Käpä. Munaa. Ismosin. Tuksin. Despacito. Perä. Ratkes. Suoleen ja se perää suolina. Despacito. Lenkta heidin asu. Tilanne mennään. Kai te käytätte kondomia? Tietenkään se käy. Sä nyt se puhaste Lassen kanssa. Perke! Mistä? Juma! Perke! Mistä? Mäntyluoto. Vittu, nyt mä sekoisin. Puhaste Lassen kanssa. Perke! Mistä? Juma! Perke! Mistä? Paasakin Karla. Science. Can we do an experiment? Love that. Melting lipsticks. Vau! Kiitos tästä. 한국에서 할래?